Miks tommalla on toi mitun kamerakin mukana? Eiks sit oo sovittu, et iltasin se ei oo mukana? Onko jo ilta? Mä yritäksä tehdä jonkun niinku parhaan videon ikinä? Inspektori Heikki? Mr. Inspector! Oho! Näitä täytyy vähän vielä reenata! You said the world.
Terve! Ei tuplasti kautta. Mitä kuulun? Sä oot elänyt kyrppiä. Täällä on suomalaisia ihmisiä, jotka on tavannut sinun poikasi. Ruotsissa autotapahtumus. Hyvä momenta. Mantorpis. Sinulla on hyvä poika ensinnäkin. Joo. Mutta meillä on sellainen juttu, että te olette Lapista, jossa asuu vain suomalaisia rauhallisia ihmisiä. Miksi te ette tule takaisin?